No niin, tervetuloa linjoille arvon podcast-konossöörit. Mä teen tähän tällaisen pienen markkinakatsauksen podcastien vuoteen 2024, koska eks kaikki hyvä sisältömarkkinointi niin vuosikalentereissa ala aina siitä, että tehdään se niin kuin vuosikatsaus ja kerrotaan, että mitä seuraavaksi käy. Ja tässä podiskenessä yleisesti dataa on niin kuin kansainvälisesti paljon, mutta lokaalisti vähän, koska että se ihan joka asiaa mekään ei akseta niin kyselytutkimuksilla kahlata läpi. Ja joissain näissä niin kuin Suomen markkinaan liittyvissä jutuissa pitää mennä vähän sellaiselle niin intuitiolle ja perstuntumalle. Eli tähän pieni tämmöinen äh, disclaimer, että laita semmoinen ihan pikku suolajyvä sun suuhun, kun sä kuuntelet näitä mun juttuja, koska näitä voi olla joku tietty bias. Mutta joo, mennään data edellä ja käydään läpi podcastien vuosi 2024 Suomessa. Let's go! Aloitetaan tämä meidän setti puhumalla alustoista ja tuotannon tavoista. Se mikä on ihan selkeä trendi tänäkin vuonna, kuten oli viimekin vuonna, on videot podcasteissa. Ja tätä moni kysyy multa, minkä takia podcastin pitää olla videolla, koska sehän on lähtökohtaisesti äänituote. No. Tässä on semmoinen yksinkertainen alustatekninen selitys, eli Suomessa meillä on arviolta semmoinen 1,6 miljoonaa Spotify-käyttäjää, ja sitten meillä on taas YouTube-käyttäjiä arviolta 4,6 miljoonaa. Ja sitten kun me lasketaan se mukaan, että Google on just laittanut Google Podcastin kiinni ja siirtänyt kaikki nämä niinku tuotannot YouTube Musicin alle, niin me nähdään, että Googlella on suuri insentiivi tai alfabetilla tehdä tästä YouTubesta myös podcast-alusta. Ja sen takia tehdään videoita, koska stilli juttu tai siis ilman videoa YouTubessa homma ei silleen futaa hirveän hyvin. No muita syitä tähän niinku videoitumiseen on selkeästi se, että äh, tämä niin sanottu discoverability, eli niinku sisällön löydettävyys erilaisissa audioalustoissa on jokseenkin matala. Ja tämän takia äh, YouTubessa se löydettävyys, kun on niinku huomattavasti korkeampi, niin se on tärkeä sarjoja launchaamiseen ennen kaikkea, että ne käytetään YouTuben kautta. Plus, että niille on helppo konvertoida kuulijoita maksullisella mainonnalla YouTube-alustan sisällä, toisin kuin esimerkiksi audio-alustoissa. YouTubessa, jos me mietitään meidän tekemiä sarjoja keskiarvoisesti, mä sanoisin, että yksi viewsi maksaa ehkä kaksi senttiä. Niin sitten jos sä mietit, että sä haluat boostailla jotain niin katsoja metriikoita, niin YouTubessa se on vähän silleen, jos se sisältö on edes jollain tavalla jees, niin se on vähän niin kuin pay to win peli, mitä sitten taas niinku Spotify se data on hyvin, hyvin erilaista. Sitten se, mikä tänä vuonna tulee korostuu huomattavasti ylipäätään podcasteissa, on se alustojen sisäinen seottaminen. Siis se, että sulla on siellä sen podcastin metatiedoissa keskeiset hakusanat. The Podcast Host on tehnyt kyselytutkimuksen siitä, että mistä jengi löytää uusia podcasteja. Ja 40 prosenttia vastanneista sanoi, että ne löytää nämä podit suoraan äh, podcast-alustoilta, kuten vaikka Spotifysta. Ja se, miten nämä podit siellä löytyy niin kuin alustan sisällä, niin 58 pinnaa käyttää siis tätä hakuominaisuutta podi alustalla. Ja tämä on tosi tärkeää, että jos teet joku sun toimialaan liittyvän podin, jossa haluat olla esillä jonkun tietyn käsitteen alla, niin sun pitää ehdottomasti sisällyttää sitä käsitettä sen verran siihen niin kuin podin kuvaustekstiin ja otsikoihin, että se hakukone sitten löytää sen. Ja tämä on tällä itseensä ruokkiva juttu, että sitten kun porukka kuuntelee sitä, eli se selkeästi vastaa hyvin sitä haettu hakusanaa, niin se nousee siellä rankingeissa YMS, JNE. Ja loputyypeistä löytää sun tuotannon näiden audioalustojen sisällä, siis esimerkiksi näistä kategorialistauksista. Ja tämä on yksi toinen juttu, mitä on kannattavaa optimoida ennen kaikkea tänä vuonna, on se, että sä saat sen sun jutun sinne niin kuin esimerkiksi Spotifys tietyn kategorian alle riittävän korkealle, että jengi näkee sen. Ja Spotify-analytiikassa on nyt mahdollisuus mitata sen uh, sarjan saamia impressioita, eli kuinka moni tyyppi on nähnyt sen sun podin siellä alustalla. Ja Tämä on tosi hyvä työkalu siinä, kun me checkkaillaan uh, sitä, että uh, kuinka moni ees potentiaalisesti voisi löytää tämän sun sarjan natiivisti sieltä alustalta. No tätäkin niin kuin kaikkia muitakin skenejä tällä hetkellä ryöpyttää AI, eli tekoälyteknologia. Ja siis tällä hetkellä on todella paljon jo sellaisia käytettäviä ja hyödyllisiä AI-tuuleja. Oli se sitten vaikka captions, jossa pystyt tekemään tekstitykset sun klipeille automatisoidusti. Sitten on paljon työkaluja, jotka auttaa sun koko pitkän videon leikkaamisessa klipeiksi. Paljon työkaluja, jotka jeesaa sua esimerkiksi kuvaustekstien tekemisessä hirveän paljon niin kuin sellaisia, uh nyt jo hyödyllisiä tai ihan kohta hyödyllisiä. Esimerkiksi ää, ihan suoraan niin kuin äänen editointiin käyviä AI-tuuleja ja kikkareita. Ja tämä tulee ole valtava trendi, kun me mietitään niin kuin tuotantoyhtiöiden ja firmojen in-house-tiimien kykyä tehdä podeja, niin näiden tuulien avulla semmoisia turhia ärsyttäviä työprosesseja tulee lähteä pois paljon jo tänä vuonna. Ja tässä mun mielestä mitataan ne tuotantoyhtiöt ö, ja lafkat, jotka on oikeasti hereillä tämän hommankaan, eli mikä se niin AI-tuulien adaptaation aste on ja mikä se säästö työaika on näiden tuulien myötä, koska me ollaan nyt jo tähän mennessä huomattu, että näillä saa karsittua ihan kiitettävä määrä ylimääräisiä työvaiheita veke. Mä heitä tähän ihan snadin listan tuohon kuvaustekstiin siitä, että minkälaisia ö, oikeasti jo tällä hetkellä hyödyllisiä tuuleja markkinoilla on olemassa. Seuraavaksi puhutaan vähän mainostamisesta ja rahasta. Tämä on vähän semmoinen skene, että kun meillä ei ole Suomessa mitään tällaista yhtä koherenttia podcastien mainostamisalustaa, niin me ei pystytä mittaamaan tätä meidän podcast-ädimarkkinaa täällä ihan samalla tavalla. Minä ja moni tota, muu suomalainen tuotantoyhtiö on ollut mukana rakentelemassa tällaista mainosplattaa podeille Suomeen, mutta se ei ole vielä ihan valmis. Me ollaan juteltu vähän ruotsalaisten kollegojen kanssa, että miten se toimii Ruotsissa ja kovasti yritetään tuoda sitä teknologiaa Suomeen. Siis silleen, että sulla olisi joku yksittäinen portaali, mistä sä voisit ostaa tietyn kampanjan ajaksi dynaamisia podcast-mainoksia. Siis just siten, että sitä sun mainosta ei polteta kiinni johonkin jaksoon, vaan että sä voisit ostaa tietyksi kuukaudeksi esimerkiksi Totta, vaihtuvia mainoksia tiettyihin podeihin. Saat varmasti kiinni ideasta. Tällaista meillä ei ole, mutta tällaista me koitetaan rakentaa. Mutta jos katsotaan kansainvälisesti, niin Eikäst on tehnyt tällaisen kansainvälisen kyselyn siitä, että miten markkinoijat arvioi omaa ad spendiään niin kun podcasteihin liittyen. Ja 50 pinnaa tähän kyselyyn vastanneista tyypeistä sanoi, että ne huomattavasti aikoo lisätä tätä podeihin käytettyä ad Eli yleisesti kansainvälisesti on sellainen trendi, että tähän skeneen valuu lisää mainosrahaa. Ja IAB on tehnyt tästä kans tutkimuksen ja on arvio siitä, että tämä niinku podien yhteenlaskettu ad revenue kasvaisi 43 pinnaa tämän tulevan vuoden aikana. Eli ihan huomattavia kasvuja ollaan näkemässä kansainvälisesti podien mainosmarkkinassa. Ja Suomessa tätä ö, kehitystä tullaan kyllä varmasti heijastelemaan, mutta se riippuu hyvin paljon siitä, että miten me saadaan ne niinku teknologiat ja tämä ostamisen tapa eka kuntoon markkinoille, jotta sitä rahaa pystyy ylipäätään edes käyttämään näihin. Ja tähän vielä lisänä se, että maailman kaikkien podien tästä mainosmarkkinasta arviolta 90 pinnaa pyörii tällaisina dynaamisina mainoksina. Eli ne on jonkun alustan siihen jaksoon niin insertaamia mainoksia. Ja sikäli kun Suomessa tällaista ö, yhteistä mainosplattaa ei oikein ole, niin tämä meidän niin dynaamisten ädien markkina on paljon pienempi. Totta kai niin kuin Sanomalla ja Bauerilla tällaisilta tällaisilla tahoilla on ne omat ad in työkalut, mutta niin kuin meille indie-tyypeille sellaisia ei oikein ole käyttöön. Ja tämä vaikuttaa huomattavasti siihen, että miten se suomalainen niin kuin yksityinen raha ja nämä podcastit vuorovaikuttaa keskenään. Mutta se me tullaan näkemään tänä vuonna vahvasti, että tulee olemaan esimerkiksi niin kuin vaikuttajavetosia äh, mainosbudjetein rahoitettuja podcast-tuotantoja paljon enemmän ja mä uskon siihen, että podcastit vaikuttaa ja markkinoinnin muotona ottaa askeleen eteenpäin silleen, että kun se on monesti rajoittunut aika paljon sinne niinku lifestyle slash urheilumarkkinaan, niin esimerkiksi niinku liike-elämän vaikuttajat ja, ja tota firmojen sponssaamat tällaiset podikollaboratiot tulee varmasti nostamaan päätään. Ja niiden ympärille tullaan todennäköisesti rakentamaan esimerkiksi niinku tapahtumatuotantoja tai muuta tällaista niinku aihepiirikampanjatoimintaa. Tässä tapahtuu paljon kiinnostavia asioita jo nyt as we speak. No okei, mitä sitten niinku kuuntelijamäärät? Kansainvälisesti on arvioitu, että maailmaan tulee tänä vuonna 40 miljoonaa uutta podikuuntelijaa, mutta mitä sitten Suomessa? Kuten tuossa aikaisemmin sanottiin, niin Spotify on Suomessa arviolta se 1,8 miljoonaa käyttäjää. Sori, jos mä sanoin muuten aikaisemmin 1,6, 1,8 on toi oikea data. Ja sitten Google itse sanoo, että niiden tuolla YouTubella olisi – 4,62 miljoonaa käyttäjää Suomessa. Et kun me mietitään tätä niin podcastien potentiaalista kuluttajapuulia, niin se on jo ihan tajuttoman kokonen Suomessa. Ja mä sanoisin, että oli YouTubella pystyy niin kuin tavoittamaan kyllä heittämällä suuren osan kansalaisista. Se, että miten paljon meillä on oikeita aktiivisia podcastien kuuntelijoita, vaihtelee, koska YouTubessakin pyörii useampi sellainen tuotanto, joka on tosi suosittu, joka alkaa häivyttää jo sitä niin podcastin käsitteen rajamaastoa. Ja mun mielestä sitä metriikkaa ei ole välttämättä niinku järkevää edes mitata sille, että paljon meillä on niitä aktiivisia kuuntelijoita. On tärkeämpää miettiä asiaa siitä näkökulmasta, että kuinka paljon meillä on sellaisia kohderyhmiä ja sellaisia niinku aihepiirejä, joihin voi tehdä hyviä tuotantoja ja joissa kulutetaan jotain mediaa, oli se sitten niinku mitä tahansa. Että tämä niinku pelkästään tämän podcast-käsitteen sisälle jääminen on ehkä jopa niinku pikkasen vanhan aikasta jo tässä kohtaa, kun ollaan vuodessa 2024. No Entä sitten, mitkä aihepiirit tulee olemaan kovia tänä vuonna? Mä heittäisin hatusta, että nyt kun meillä on pressavaali vuosi, mä oon jo nyt nähnytkin sitä, että tuommoinen podaaminen viestintätoimistojen tekemät pressavaalianalyysit YMS, ne nostaa päätää hyvin paljon. Meillä on sotaa, meillä on ö, erilaisia ikäviä ilmiöitä maailmassa. Näiden puimiseen keskittyvät tällaiset yhteiskunnalliset podit. niitä näkyy koko ajan enemmän ja enemmän. Mä luulen, että se trendi jatkuu ja niihin haetaan todennäköisesti jotain niinku kaupallista logiikkaa mukaan, että se ei ole pelkästään sitä niinku jonkun tyypin journalistisesta tai aihepiirin koskevasta mielenkiinnosta kumpuavaa toimintaa, vaan aletaan rakentaa sellaisia Ö, niin kuin ajankohtaisia asiapodeja, joissa on joku tällainen minus-yhteistyöllinen niin ansaintalogiikka, mikä on mun mielestä niin kuin tosi tervettä ja kiinnostavaa kotimaisen journalismin näkökulmasta. Tarjoaa paljon uusia vaihtoehtoja uusille tekijöille. No, Sitten mitä mä veikkaisin myös, niin tota, yrityspodeista tulee huomattavan paljon parempi, Mä oon puhunut siitä, että suomalaisessa podcast-tekemisessä on nähty jo se niin podcastaamisen, yrityspodcastien ensimmäinen aalto, joka on yleensä sellaista niin kuiva, kuivakkaa neukkarin nurkassa – mikäillä nauhoitettu Firma Lätinää niin palaveri kategorisoitavaa kamaa, josta jengi jäi niin ehkä huono maku suuhun. Ja nyt mä uskon, että tänä vuonna, ja, ja, ja mä oon itsekin kontribuoimassa tähän monen projektin tiimoon, niin että firmojen podeista tulee niin oikeasti hyviä, koska siinä alkaa olla jo joku tietty standardi. Että tiedetään oikeasti, että mille kohderyhmälle tehdään ja minkälaisia konversioita haetaan ja mikä on se sisältö, mikä toimii tässä meidän kohderyhmässä. Ollaan niin paljon tietoisempi yleisesti siitä, mitä kannattaa tehdä ja mitä ei kannata tehdä. Ja tänä vuonna mä ennustan, että tulee useampia tällaisia yrityspodcasteja, joita niin kuin ihmiset oikeasti kuuntelee ja joista ihmiset jo nyt diggaa. Tästä on paljon viitteitä, jos katsoo niin Spotify-top-chartteja. Ja en mä sano, ettei muka aikaisemmin olisi ollut suosittuja yrityspodcasteja, mä sanon, että se tekemisen taso tulee parantua niin paljon, että niitä tulee huomattavasti enemmän, että se ei ole enää niin kuin poikkeus, että jollain firmalla on joku podi, mitä jengi oikeasti haluaa kuunnella. Ja sitten kuten aikaisemmin jo viitattiin, niin tällaiset vaikuttajavetoset podcastit, joissa on joku tällainen ö, ansaintalogiikka, jotka pyörii niin kuin sponsoreilla, ne tulee lisääntyä huomattavan paljon. Ja mä uskon, että nyt aletaan menee siihen, että ö, yhdistetään niin kuin tiettyjä aihepiirejä ja konteksteja lujemmin tällaisten niin kuin kiinnostavien profiilien kanssa. Aletaan hakea sitä, että kuka voisi juontaa ö, kiinnostavasti ohjelman tästä ja tästä aiheesta. Etitään sellaisia niin juontaja juonta- ja aihepiirikomboja, jotka herättää niin jopa semmoisella kummallisuudellaan tai jollain shokkiarvolla kuulijoiden kiinnostuksen. Et lähdetään ehkä lipsua poispäin siitä, mikä on se kaikkein niin intuitiivisin juttu. Esimerkiksi joku vaikuttaa puhumassa itsestään ja omasta elämäntyylistään tuttujensa kanssa. Tällekin on markkina, mutta se on jossain määrin kilpailtuu. Mutta sitten se, että otetaan joku niin kuin tietty pikku nitsi ja tehdään sinne vaikuttaja vetosesti jotain, niin se tulee varmasti kasvamaan. Yleisesti tässä niin kuin koko tekemisessä mä näkisin sen, että semmoinen niin kohdennettu aihepiiri, kiinnostus ja se, että omistetaan joku pikku niin kuin skene ja se yhteisön luominen, niin se tulee kasvamaan. Et lähestytään näitä ehkä enemmän just siitä näkökulmasta, että ei meistä haluta kaikkia tyyppejä kuulijoiksi, eikä tämä tarvi olla kaikille. Kuhan tämä niin kuin tietty porukka Kelle tätä tehdään diggaa tästä, niin, niin se on niinku hyvä asia. Et vähän samalla tavalla, kuin jotain niinku erikoislehtiä ja joku metsästyslehti, niin sielläkään ei kirjoiteta juttui siitä näkökulmasta, että tämä menee niinku ulos kaikille. Ja samalla tavalla pode on monesti tehty siitä näkökulmasta, että hei, meidän kohderyhmä on vaan niinku, vähän niin kaikki. Kaikille voisi olla tästä hyötyä. Ja, ja tuosta ajattelusta ollaan nyt päästy niinku tosi pitkälle siihen, että itse asiassa hyvin tarkasti pystytään kvantifioimaan jo sitä, että keille kaikille tämä oikeasti voisi olla relevantti ja sellaiset niinku universaalit vähän sitä, vähän tätä sisällöt. Mä uskon, että ne vähenee huomattavan paljon. No sitten yksi, mitä mä uskoisin, että on tulos nyt on, on niin kuin, kun on peräänkuulutettu niitä huumoripodcasteja ja sitä, että jutut oikeasti hauskoi. Mä uskon, että tämä vuosi, ja mä oon nähnyt tästä jo viitteitä ja kuullut juttuja, että niin kuin viihdemaailman stand-up-skenen äh, ihmiset alkaa heräilemään tähän podiin. Siis ne on kuunnellut podeja ja ollut silleen, että hemmetti, että tämä skene on sellainen, missä meidän ammattitaidolle Voisi olla kysyntää. Ja nyt kun ennustetaan sitä, että sitä yksityistä rahaa tulee enemmän tähän niin podiskeneen lisää ja tämä niin kuin mainostaminen paranee, niin sitä kautta niin niin kuin oikeita viiden maailman vetonauloja ja tyyppejä saadaan mukaan niin podiskeneen. Mikä todennäköisesti tekee taas uuden rampin siihen, että se semmoinen niin viihteellinen sisältö, joka on vapaasti saatavilla Spotifyssa ja YouTubessa tulee parantumaan huomattavasti. Tässä oli nämä ennusteet tältä erää. Mä toivon, että diggasit tästä videosta sama setti saatavilla vähän lyhennettynä tekstimuotoisena tuossa alhaalla. Ja tosiaan tota, muista, että nämä on vaan niin kuin yhden tuotantoyhtiön ö, vähän biasoituneita mielipiteitä, jotka on kuitenkin datalähtöisiä ja omista liiketoimintahavainnoista pohjaavia. Että semmoinen validiteetti niillä kuitenkin on. Ei muuta, palataan taas kuukauden päästä seuraavalla tällaisella vastaavalla setillä. Jos sä haluat tehdä oman podcastin tai sulla tähän aiheeseen liittyen jotain kysyttävää keskusteltavaa, niin älä yhtään epäröi pistää meille koodiin. Moro!